trilha e século pois caos. E curva o cura que maluz cui bracaus setai carengat e os multa ostatne lin sinu arbas tene ene fangic sesie. Me ollaan laulaa niin paljon kuin jos on suuri asia, mulla on aina ollut ihan pienestä pitää. No en mä voittoa hae, mutta siis laulaminen vaan. En mä hae mitään voittoa. Et siis tää on ihan tosiasia. Ei se mulle merkitse mitään, mutta se, että saa laulaa ja